tervetulleeksi Puhti. Vastuu on teidän. Tervetuloa mukaan Puhtin perinneteknologiseen kaamosteoria-esitykseen. Esitys sisältää 100% autenttista materiaalia sekä saunapuhdasta faktaa. Kaamosteoria toteutetaan suorana satelliittilähetyksenä ja sitä seurataan tälläkin hetkellä Azoreilla. Enempää. Pitäis mennä parsimaan, avusittaa karsimaan, ja sitten kaivos sulattaa, mennä verkkoon polkemaan. Komien jaksa enempää, ei pääse ylösestäkään, komien jaksa enempää. Äänestä, lyttää ja odota kylmää, lämpimään, paikalle uunin pieniä. Luontakin tupruttaa. Väitöskirjassamme Freud, Marx ja suomalainen kansantanssi esittelemme teoriamme, jossa suomalaisen kansantanssin liikekieli syntyy maa- ja metsätyössä uupuneen kehon sekä individualisminsa tunnustetuksi tulemista isomman mielen välisestä ristiriidasta. Toisaalta kansantanssikulttuuri kertoo yksilön voimakkaasta halusta olla mukana piirissä, rivissä tai muussa muodostelmassa. Oikeaoppisessa kansantanssin käsiasennossa tanssijan keho hakee rinnasteista asemaa suomalaisen rakennustaiteen ydinaiheen harjakaton kanssa. Uukaen, minäkin olen rakennus. Hyvä yleisö, nyt tehdään aistien aikaa. Höppö! Tervetuloa Perinnemeitriksiin! Mellitsi kosken pyöten suoditsil suokseen maimaisen keiton toisen tai keskihaukiseen. Maimaisen keiton toisen tai keskihaukiseen. Arkkaisen reikään putoaminen on vaarallista. Arkkaisen reikään putoaja joutuu vuoropuheluun niin sanotun oman sisäisen anterovipusensa kanssa ja hänen lävitseen hyökyy eräänlainen perinnetulva. Reetalla nämä matkat kestävät muutamia minuutteja, riippuen vähän siitä, onko hän ollut tätä ennen jollakin dieetillä. Suomalais-ungrilainen syykeppi koostuu superekosta, eli yliminasta. Sekä aliita jumpinasta tuosta penttien pompulimpinasta. Sekä elosta, joka siinä välissä sekoittaa hoippatiloikka. Teoria sovittelijana jatkuvissa eturistiriidoissa. Tahdon euroviisut voittaa hoippatiloikka. Olympialaiset ja viulua soittaa. Verkostoitua kaikkien kanssa ja lasiesineitä muotoilla.
Suomalais-pokrilaisen yli. Nyt on ihan älyttömän hyvä. Mulla on aivan taivaallisen hyvä. Käydään kokeilemassa. Käydään. Joo. Jos nyt sais vähän valoa taas tähän audienssiin. Näin. Ekäkin näkee, olisiko täällä nyt ketään, joka olisi kiinnostunut maksamaan joitakin latteja tästä illasta?